Maailma on julma paikka opiskelijoille. Olet itsekin varmasti huomannut sen. Kaikkialla pursua huolia niskaan. Rahasta on aina pulaa. Maanantaina on vaikea tulla kouluun sitten sunnuntain jälkeen. Pitää tasapainottaa työn ja koulun välillä. Ja haalareinkin pitäisi aina muistaa omilla niitä merkkejä. Onneksi meillä on ratkaisu. Metro-opas. Se ohjastaa Metropolian opiskelijaa tässä opintojen suossa. Kyseessä on siis sovellus, jossa pelaaja seuraa opiskelijoiden tarinoita siitä, kuinka heidän mielenterveytensä on vaakalaudalla. Ja pelaaja pääsee antamaan neuvoja ja ohjeita siitä, miten selvitä näistä hetkistä. Ohjeisiin kuuluu niin elämän suunnan pohtiminen kuin rauhoittumisharjoitteet, joilla pelaaja voi hyödyntää omassa elämässään tarpeen vaatiessa. Sovelluksessa on myös peli, joka kannustaa arjen askareisiin, jotka pelaaja voi itse asettaa ja kasvattaa niitä tekemällä virtuaalista kasvia, minkä auttaa näkemään kuinka hänen työnsä tuottavaa tulosta. Peli tarjoaa tietoa myös Metropolian tarjonnasta opiskelijoille, kuten miten päästä opintopsykologin puheille tai että on mahdollisuus päästä puhumaan papille. Opiskelijoilla on tarve jollekin, joka kannustaa ja avittaa opiskeluajan mullistuksissa, ja Metro-opas olisi täydellinen innostamaan opiskelijoita kokeilemaan ja pelaamisen kautta oppimaan, miten surffataan elämän allokossa.